Korp on konkordanssipalvelu, jonka avulla kieliaineistoista voidaan tehdä monipuolisia hakuja. Korp-palvelua kehitetään enimmäkseen Göteborgin yliopistossa Ruotsissa. Kielipankin korp-palvelun kautta on saatavilla erityisesti suomen ja suomen ruotsin, mutta myös muiden kielten aineistoja sekä rinnakkaistekstejä, joihin sisältyy lähtökielen teksti sekä siihen kohdistettu käännös yhdellä tai useammalla kielellä. Haun kohteena olevan korpuksen voi valita tästä korpusvalikosta. Korpukset on osastoitu niiden tyypin mukaan. Suuri osa korpuksista on julkisesti saatavilla, mutta osa niistä on rajoitettu ainoastaan kirjautuneiden käyttäjien tai henkilökohtaisen käyttöluvan saaneiden käyttöön. Koska nämä kieliaineistot eli korpukset on saatu eri lähteistä ja niihin sisältyvä merkkaus eli annotaatio saattaa vaihdella, on yleensä järkevintä kohdistaa haku vain yhteen korpukseen kerrallaan. Kielipankista löytyy esimerkiksi internetkeskusteluaineistoja, joista tunnetuin lienee Suomi24-keskustelufoorumi. Yksinkertaisessa haussa voidaan hakea mitä tahansa merkkijonoa tai jotakin useampi sanaista ilmausta. Haetaan aluksi esimerkiksi merkkijonoa mobiili. Tulokset tulevat näkyviin konkordanssivälilehdelle. Korpuksesta löytyy yhteensä 1348 sanan mobiili-osumaa. Klikkaamalla mitä tahansa sanaa nähdään ikkunan oikeasta laidasta hakuosumaa vastaavan korpuksen, tekstin, ja kyseisen sanan ominaisuudet. Jos kyseinen korpus on kieliopillisesti jäsennetty, jokaisen sanan kohdalla näkyvät myös sen kieliopilliset piirteet. Jos haluamme löytää enemmän osumia, voimme ottaa huomioon myös sanat, jotka alkavat merkkijonolla mobiili, ja joissa sana voi sisältää sekä pieniä että isoja kirjaimia. Nyt osumia on jo yli 18 000. Merkkijono mobiili esiintyy selvästi monenlaisten yhdyssanojen osana. Tällaisessa quick-konkordanssinäkymässä kohdesanan osumat näytetään keskimmäisenä ja sen molemmilla puolilla näkyvät edeltävä ja seuraava konteksti. Jos osumia on paljon, ne jaetaan konkordanssivälilehdellä usealle sivulle. Konkordanssinäkymässä voi näyttää myös hieman laajemman kontekstin klikkaamalla Näytä konteksti. Kerralla näytettävien osumien määrää voi vaihtaa tästä. Tilastovälilehdellä voidaan luokitella osumia eri tavoin. Jos laskentaperusteena on sana, nähdään osumien määrät sananmuodon perusteella. Tässä tapauksessa eniten osumia näyttää olevan yksinkertaisesta sananmuodosta mobiili. 1348 kappaletta. Tarkka lukumäärä näkyy suluissa ja sitä edeltävä desimaaliluku osoittaa sananmuodon keskimääräisen frekvenssin miljoonaa sanetta kohti koska Suomi 24 keskustelufoorumin teksteihin liittyy myös tieto siitä, milloin tekstit on julkaistu, voidaan kokeilla myös trendikuvaajaa. Kuvaaja näyttää kohdesanan osumien suhteellisen määrän kullakin aikavälillä, tässä tapauksessa kuukausittain. Huomataan, että merkkijonon mobiilimainintojen määrä on kasvanut selvästi 2000-luvulla. Tällainen kasvu todennäköisesti liittyy mobiililaitteiden kehitykseen. Tämän aineiston perusteella huippu mobiilisanojen käytössä näyttäisi olevan vuosien 2014 ja 2015 taitteessa. Käyrällä olevia pisteitä voi myös klikata, jolloin nähdään esimerkiksi millaisia osumia mobiilisanoista löytyy juuri kyseisellä aikavälillä. Nämä 495 osumaa löytyvät siis tammikuulta 2015. Trendikuvaaja voidaan nähdä myös taulukkona. Koska tämä kyseinen aineisto on automaattisesti jäsennetty, Hakua voidaan myös tarkentaa. Voidaan esimerkiksi hakea erikseen kaikkia mobiilisanan muotoja, jotka on tulkittu substantiiveiksi. Voidaan kokeilla myös Korpin sanakuvatoimintoa. Sanakuvatoiminto täytyy aktivoida ennen haun tekemistä. Sanakuva tulee näkyviin omalle välilehdelleen. Sanakuvasta näkyy, millaisten etumääritteiden ja jälkimääritteiden kanssa mobiilisana tyypillisesti esiintyy tässä kyseisessä aineistossa. Sanakuva antaa myös viitteitä siitä, millaisten verbien kanssa kyseistä sanaa käytetään. Sanakuva ei näytä vain yksinkertaisesti mobiilisanaa edeltäviä tai seuraavia sanoja, vaan se perustuu syntaktiseen dependenssijäsennykseen. Koska sanakuva perustuu yleensä automaattisesti jäsennettyihin aineistoihin, Siinä näkyvät tiedot sisältävät usein virheitä. Klikkaamalla näitä kuvakkeita voidaan nähdä alkuperäinen konkordanssi ja tarkistaa, onko jäsennystulos oikein.